Ihan aurinkoinen päivä tuli täksi päiväksi. No niin, paluumatka takaisin. Täytyy sanoa, että Ruissalon kylpylästä, kun on puhuttu, että siellä olisi vaan vanhuksia, niin ei pidä paikkaansa. Siellä oli ihan kaiken ikäisiä, että ihan vauvasta vaariin. Niin oli. Et keski-ikä taisi olla jotain 40. Mun mielestä niin jos joku jakauma pitää tähän laittaa. 40 päällä. Joo. Kyllä nuoriakin on. Niin. Siellä oli lauantaina vähemmän porukkaa kuin sunnuntaina, ainakin aamupalalla. Että siis eilen kun me tultiin lauantaina illalla, tultiin sieltä ajelulta, niin oli ihan se, kaikki parkkipaikat ihan täällä. Niin oli joo, juu. Täällä mulla oli tänään aamupalalla, niin väkeä ihan... Ihan tolkuttomasti, että välillä loppui... Väkeä niin, oli kuin Ilveksen maali. Siellä loppui kahvi kesken välillä ja nakit ja pekonit, että väkeä oli niin paljon, että ne työntekijät meidän on ehtiä niin kuin mukaan ollenkaan. Että... Niin siellä niin kuin eilen illalla niin käytiin lillumassa ja... Kuuntelemassa sitä Ekblomia, mikä se oli? Ekblom. No, olikohan se Kim Ekblom? Ei siellä kauheasti väkeä. Ei silloin joo, ei se näkynyt siellä se väkimäärä. Että ne oli varmaan huoneessaan tai jossakin. Ja useampi koira haukkui siellä aamulla sitten niin, siellä huoneistossa. Niin, se oli edellispäivä. Niin. Sitten myös huomasin sen, että voi yhtään häiritse se, jos joku koira haukkuu jossakin seinän takana. Että tietenkin riippuu äänieristyksistäkin, mutta... Kyllä se sitten rupeaa vituttaa, jos kenen koira tahansa se koko yö vetää. Ei se niin häiritsevää ollut se haukkuminen, mitä mä olisin ajatellut, että voisi olla. Onko musta tulossa semmoinen koira-ihminen? En mä tiedä. Toivottavasti. Niin, on mulla koira ollut kohta 11 vuotta, mutta... Onko musta tullut semmoinen niin kuin enemmän vielä? Niin, kuin... niin. Et kohta me mennään kuulemaan ton vanhuksen kanssa agilityyn ja... Agilityyn ja mä puhun vaan koirista koko ajan. Ja... Joo, puolustan koirien oikeuksia. Kyllä, sen olla tikkujaloilla pystyy pomppimaan vielä ihan hyvin. Se on sama kuin sä laittaisit 90-vuotiaan punttisalilla, mikä koskaan punttisalilla käynyt. Sehän hajoo perkele loukka. Ottaa rauhallisesti, niin kyllä se siitä. Jos mä laittaisin itteni punttisalille, kun mä oon sohvaperuna ollut jo monta vuotta, niin siinä voisi käydä köpelösti. Monihan tommonen vanhus tervaskanto, niin on koko ikänsä tehnyt raskasta peltotyötä nuorempana, niin siellä on hyvä perusta. Mennään Tampereeseen. Nyt lähdetään Tampereen. Mikä on paras paikka Turussa? Kyltti Tampere. Ei ole tamperelaisia päästetty helpolla tässä. Mä en tiedä, onko tää turkulaista päänaukumista, kun ei ole tommoista kiihdytyskaista laitettu ollenkaan. Että, joo, menkää vaan Tampereelle, että tossa on niin suoraan tästä motorille. Ei ole kiihdytyskaistaa. Sun täytyy katsoa niin sun niskasta taakse 180 astetta sinne päin, että sä vaan noin. Joo, tää on aika vaarallinen. Joo, tää on vaarallinen kyllä. Onks Tampereella joku jäynä myöskin Turkuun päin meneville? Ei kyllä. Nyt en sano paikkaa, missä kävin. Kyllä mä sen sanon, että kahvi on ihmiselle tosi tärkeä. Ja se meni se Eija Vilmaksen. Saavumme Urjalaan. Katsotaan tarttuuko sieltä mitään mukaan. Näin. Toivon, että se on auki. Urjalan makeistukku. Pieni rakennus, mutta... Kurjala. Kurjala. Niin, tällaisia löytyy. Tämä oli pari euroa tämä. Tämä oli mitä? Alle 4 euroa, sinun kilo verran. Mikä toi on? Tällaista ruotsalaista erittäin suolasta lakritsia. Joo. Svenska jävlar! Kyllä, että mua vähän pelottaa maistaa. Mm. Se on, mutta lupasin ottaa haasteen vastaan. Että... Kohta kokeillaan. Joo. Thank you.
oli... Se on mykkebra. Mykkebra. Tässä alkaa puhua ruottia nyt ihan täysin. Ruotsalaiset osaa tehdä hyviä elokuvia, hyviä TV-sarjoja. Aivan valtavan hyvä alkujärjestelmän jälkeen. Lakritsin. Olihan se alku kyllä. On kyllä hyviä. Kyllä. Saamiakkeiden niin ei välttämättä saa tehdä, mutta lakritsin on aika hyvin. Kyllä. Joo. Eikö tässä jostain, että mistä tää on? Eikö tää on ihan ruottalaisessa? Voitko sä tehdä? Havonluteen. Se on silmällisin. On. Mulla on nää vahvuudella nää aurinkoja sieltä. Katsotaan. Vielä. Aika siis mä en uskalla, että noin suolainen, mutta se on kyllä ihan siinä. Mä niin kuin merisuolaa olisi laittanut. Kyllä. Karkeata merisuolaa olisi oikein niin, niin kuin kaatanut. Joo. Täällä on puhelinnumero plus 046 alkuinen, elikkä... Että voisi soittaa hätäpuhelun. En mä saa selvää, että se menee. Mut kyllä mä oletan, että on ruottia, koska täällä puhutaan ruotsiksi, että... Svenska jävla. Hörbeken. Svenska 60. Jävla. Ihan huikea reissu.